33% win-rate. 343 peliä pelattu. 175 on average XP. Average damage per game on 5297, kill death ratio on 0,00. Se ei niinku tappanut ikinä kettä yli 300 pelin aikana vai? Muuta kuin omia ehkä. Warships destroyed 0. Joo, se ei oo ikinä upottanut muuta kuin omia laivoja. Joo, kato, se menee ja tappaa ton oman CV. Niin teki. Torpedoksesi. Joo. Mä koitin ehtiä siihen väliin vaan en kerennyt.